Ruislinnun laulu korvissani, tähkäpäiden yllä täysi kuu. Kesäyön on onni omanani, kaskisavuun laaksot verhoutuu. En mä sure, en mä huokaa, mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Puuntopilven, mihin päivä hukkuu, Siintovaaran tuulisen minukkuu. Tuoksu vanamon ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan, neiti kesäheinä, sydämeni suuri hiljaisuus, uskontoni soipi säveleinä, tammilehvän seppel aivan uus. En mä enää etsi virvatulta, onhan kädessäni onnen kulta. Pienenee mun elämäni piiri. Aika seisoo, nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tupaan tuntemattomahan vie.